Olemme kummelielokuvan kuvauksissa. Siellä taustalla todellakin on jälleen kohtaus käynnissä. Meillä on oikein mukava pieni juttutuokio tässä. Elokuvan toinen puolalaistuottaja, liettualainen Rogers Masalskis. Tämä tuotanto on herättänyt jo paljonkin keskustelua ja kiistelyä. Kunta ei tiedä teidän toiminnastanne mitään. Te aiheutatte tänne ympäristöongelmia. Myrkkyjä lasketaan vesistöön, pelloille, ojiin on vedetty satoja metrejä vaarallista kuparikaapelia. Luonto kärsii. Kaikki kärsii. Tehdään elokuvia, niin kaikki kärsii. Pentti! Voi hirveetä! Näettekö te, mitä tuolla tapahtuu? Ai niin, helvete! Mikä vitu sirkus täällä menossa? Kuuleman mukaan tässä elokuvassa myös poltetaan ihmisiä. Miten kommentoitte tätä? No kun on elokuvissa, ihmisiä poltetaan.